Andres. Tänään minä pelaan Brawl Starsia uudella Brawlerilla. Tikillä minä pelaan Brawl Starsia. Mä sen nyt Nonilla, Bibillä ja MZillä. Nyt mä haluan tehdä Tikillä. Joo, tässä on mun Tikillä. Se on aika 14. Niin. Nämä on jo 20 tosiaan. Ja niin, mä haluan saada seuraavaksi Daryl. Niin, nyt mä pedäytään Tikillä. Katsotaan miten meillä käy. Yleen toinen nyt. Meillä on Search tiimissä. Search aika hidaskin. Täällä on taas. Onko täällä oli loppunut? Ja nyt täällä oli loppu ja se alkoi taas. Sitten taas on alivideo. Piper. Tää mun pää varmasti tappaa tän. Nubin kasivitien. Ei toi Emts. Tyhjänä Emts. Älä Emts tuu mun perään. Älä. Sä oot tyhjänä. Sun pakko. Mä en halu hävitä. Me pakoon surge. Älä miss Sturmin. Sä oot noobi. Mene pakoon, mä menen pakoon niitä. Jee, ei, mitä niin jee. Ei Penny, miksi näitten tiimi on just täällä? Epic ei oo mun suosikki bravulereita yhtään. Tikko noobe. Chelsea. Bait. Cool. Mä oon mun sua bait. Miks tätä kiinnostaa enemmän maakunnoita tyyppejä? Missä on tehty damagea niihin? Jes, mä tapoin ton 8-bitin. Tähän on aika helppoa nyt, koska tää on vaan rank 14, niin... Jes, slow down! Mä tapettiin. Hei, search on ihan ikan wubissa sen helot. Shorts kuole. Toi Jacki on silti aika nopee. Toi Jacki on ihan liian nopee. Jee, me topettiin toi Surge. Yes. Shorts. Toi Jacki kuolee nyt. Toi on noobi. Jes, me voitettiin tää, jee. Tosi hyvä voitto, jatkan. Tuleeko tois meidän Jesse lähti pois. Ryöstö. Siis me pelataan säilykausta siis. Ennen ryöstöä. Liiku 8-bittiä oikeesti siis. Mä ilä teen noin, kun 8-bittiä ei liiku. Liiku bitti liikku, mä en enää mene niin, koska tuli tänne stormi, niin storm, mä en halua joutua stormiin.
Tarjoukan on pärää. Ei pupu penni. Nubia kela igual de lava shell. Ei, shell, tem shell um pro. Vamos. Tá cuva. Dia certo. Vamos deixar essa escrúvia. Boi. Só muito tempo. Mä en halua jättää sitä näin nyt. Ei sitä koulun näkyä näin vielä, mutta se näkyy välillä, kun mä pelailen. Ehkä otetaan nyt toi tonne ihan ylös, koska toi on se mun mobiili. Muuten... Missä ei ole joku mun pyykkä? Tää on kaksit, okei. Tähän oli tää tiki jakso, mutta blogilla mun on pakko vetää, koska emme vedä blogilla, koska mä voin siirtää tänne gadget-nappulan. Okei, mä oon takaisin ja mennään selittaukseen. Ja... Tää on vika sääntöpeli tällä videolla. Ja nyt meillä on Sprout-tiimissä. Sprout. Eiks kukaan ole halunnut tätäkään boksia? Yes, meillä on nyt 3 kuvaa. Tää on jäisessä kuvakuvia. Niin. Jäisessä kuva. Joo, ottakaa, että menin tuolta puskasta nyt pois. Ja mä lägyis äsken, niin se lägyisi lähtee. Odotin siinä vähän hetken, niin... Mitä täältä juoma? Tää oli tikin juoma. Tuo on nyt voi Piper. Mä oon hyvä tapaan Pipereita. Meillä on 8 kupea molemmilla. Tuolla vaan 7 tuo hänellä. Toi viila on vaan niin kuin 1. Come on, noobia. Sikanoobia. Ei, meillä on 9, mutta toi tyhmät hämmä. Mä voin heittää tänne ja tappaa sen mun viila. Se on mun viila. Jes, selkkaus! Ei mun tarvi, eipä voi. Toi tähän mulla on 10, sille 8 ja sitten niillä on joku nakkupaipper. No ei nyt oikeesti se on mikään nakkupaipper. Sillä ei ole siis yhtään powerkubea sillä paipperilla. Jes, mä tapoin noin! Jee! Tällä väin video tällä kertaa. Kyllä. Ja toivottavasti tykkäsitte ja kauppaankin tulee pian uutta näiden minuuttien päästä ja sitten mua Rachel Nanny. Mutta otetaan sitten Pamille vielä powerpointseja ja Dynamikeille powerpointseja ja mennään päivittämään nämä osat, johon mulla on varaa. Jos ei ole, mä voin päivittää 8-bitin ja sitten mä en voi päivittää itse asiassa ketään muutakaan. Tämmönen tikki on. Muistakaa lopupäivitys, tilata tikin päivitys ja liittykää tähän jengiin. Täällä on vasta kaikki on hyvä. Täällä on.
on vasta. Kaikki on hyvin. Mikä on 1, 2, 3? Te mppa yhte. Tomorrow. Romas. Uusi Tomas. Te ompa yhte. Lef. Bis. Mister. XD. Te ompa yhte. Tade XD. YT Pro. Jaketsi. Forenite. Päät yhte. Op. La. Mumereetta. Dello. Tade XD. YT Pro. Error. Kysymysmerkki. Thomas Pro. Leo. Jaketsi. Harry. Niki Mattias, Snippuks ja Mr. P, XD Luna, Body, Thomas, Niki, Laskas Brade ja Primo Banana ja Tick is best ja Tick pitää ottaa Profiiks. Scrabbler, ei, rank 14, rank 14, rank 14, ja Propassista pitäisi olla digit powerpunchia vähän, ja vanha kausi. Te tunnette tai vanhavat tästä boksiin, ja sitten tämmönen kausi. Chettiin. Moi. Nyt on, bor. Tästä on parhaat scrabbler. Bow. Bull ja Tick. Niinkin on noi parhaat pokaaliporun palinnat. Niinkin Bull, Bull ja Tick. Ja en mä oikeesti käytä tätä enkä niistä ole enkä. Ilmeisesti mä en käytä myöskään paljoa kostia enkä. Ja mä en käytä myöskään kauheasti enää ihmisiä. Enkä 8-bittiä. Enkä chessiä, se on varmaan aika mun lemppareissa kuitenkin. Shelliä mä käytän aika paljon myös. Mä käytän chessiä silti myös paljon. Sitten mä käytän Ginniä paljon ja Karlia pikkasen. Jämtsiä mä oikeesti käytän niinkin paljon. Dynamitia aika vähän, koska se on aika huono. Chickiä nyt on aika paljon ja Remiä mä käytän aika paljon, koska se on tää uusi Bubu-peniskin. Ja Jackia, koska se on tää työmatsa. Kolttia mä en kauheesti käytä. Itbettiä mä käytän aika paljon. Pokkua mä en kauheesti oikein käytä. Mitä miinusta aika paljon, niin en osaa miinusta liikaa, niin mennään päivään sitten tuonne 2-3-5. Kauheesti saa. Niin en mä kauheesti vedä täällä. No niin, mä vedän aika paljon. Bibillä mä vedän vähän. Sitten mä vedän Shellillä aika paljon. Frankilläkin aika vielä vähän. Sitten mä käytän aika paljon El Primoa, koska se miinusti tän liikaa, mutta siellä on ollut 5. pokaalissa jo. Sitten mä käytän Darylii sille jonkin verran. Ja Brutti mä en käytä kauheasti, enkä nyt ole, enkä Barleyta, koska Barley on musta surkea. Ja mitä mä teen siitäkin joskus erikseen videon. Nitaakaan mä en käytä kauheasti, enkä Bruttia, mutta se kun mä saan tän Nitan gadgetin, mä oon taas käyttää Nitaa. Kingcraftik, kauppa. Tämmösiä mun pitää ostaa, ne ei oo hommaa. Ostaa Bibille powerpointseja ja mulla ja 15 niitä ja uusia skinejä, tähdikaupan skinit. Cool.
en ole vieläkään ottanut noita. Sitten meillä on myös poletin tuplaajaa. Tikille. Uusia tapahtumia. Yksi. 10 pistettä. Sitten täältä löytyy nämä. Tikkolette. Nuska. Täällä on mun kaverit. Täällä on mun vähän kavereita. Komro. Katsarina. Kaikki niinkuin ei oo mun kavereita, mutta mä haluan kaikki mun kavereiksi tässä pelissä. Äättää mut. Sitten täällä on paljon näitä bravlereita, jotka on lähellä. Sitten mulla on tämmösiä bravlereitakin paljon. Sitten Bibina ja Rosaakin. Mä oon tämmösiä arvoja. Eli 23, 20, 20, 20, 18, 18, 17, 17, 17, 17, 16, 16, 16, 16, 16, 15, 15, 15, 15, 15, 14, 14, 14, 14 ja 13, mutta... Sitten mulla on tämän siis tähtipisteitä tämän verran. Mä käytin mun kaikki 30 vaan 15. Ja kun mä käytin mun gemitkin siellä bubopeniskin, mulla on vaan yks. Tuolla on kavereita paikalla vaan uskoa. Ja tää on. Tätä katsotaanko. Ehdot. Kaverit. Ei mä vedä Rosalla. No niin. Onks sulla Bibi? Siitä olisi täällä aika pro-trämäpäät sun. Okei, mennään vetää sitten Nanilla, vaikka tää on tää TIC-jakso. Yksi roundi Nanille sitten mä poistun koskaan. Tämä on vaan olla tuolle trendi. Ja vaan yhden roundin Nanilla, koska tämä on tää TIC-jakso. Niin. Ja vetää TIC-illä eikä Nanille. Aika muuvei vastustajia niillä. Maxi! Ei voi sanoa sua noobiksi taksi. Nubia! Se on pro-sanaksi. Se on nuubi tolle. Nubilta. Tuommoinen oli roundi. Ei mitään hauskaa. No. Pyysin niin kuin ainakin. Ja mä oon sen friendi. Onko mä sen kaveri vielä? En. Anteeksi, en enää pelaa sinun kanssa. Se nyt on mun kaveri. Gaksa, onko se mun kaveri nyt? Gaksalla on vähemmän pokaleja kuin mua. Mutta se on OP. Se on OP. Se on niin OP, että brawlerit niin ei voi valittaa sen brawlereista. Epäreilua. Mut se Rosa on just tossa. Miten ulos se 23? Onks nyt ketään Braueri 23? Ei se oo ketään Braueri 23. Ampiainen, ilmainen. Tossa siis. Gaksa. Come on. Tää on TIC-jakso. Ei ehkä. Mä menen vetään TIC:illä. Yksi roundi vielä tällä videolla.
Sitten tää pitää stoppaa. Mikä on sääntöpeli tällä videolla? Oikeesti tää video on aika pitkä, mutta ei siellä ole väliä. Just tässä tulee 4 minsovideo, niin mä kuolen. Neljä minsovideo, josta mä kuolen. Mä en kuole. Mä kuolen varmaan tässä pelissä. Sen voi sanoa. Tää pian 21 minsa tää video. Toki Brokilla on tää gadgetti. Mulla on toi viimeinen mahdollisuuskin. Sillä sitä ei vaan voi ostaa ikinä. Sain sen tapettua kaata noin. Kuitenkin. Ei Rechonani, Rechonani! Se kuolis, vaikka se ei juoma. Onpas tää OP. Se Ryoprimo, Ryoprimo. Mitä toi Ryoprimo tekee? Se on noobi. Ei, mitä toi Nanikin tekee? Rechonani. Miks näillä skinit inni? Meillä on tavallinen skin. Tavallinen tiimi. Se on vaan tavallisia brawlereita. Sillä ei oo mitään erikoisia nimistinä. Ei, Lechonani, Lechonani, ei. Okei, Gaksa. Mä jään pelaan Gaksankaa, mutta heippa!